Haga. Haga tulee heittämällä, tulee päätyyn saakka, siellä kuitenkin tulee stoppi menolle. Haga saa vielä käännettyä maalin eteen ja sinne on noussut Scott Pooley, joka vie Lukon 1-0 johtoon. 8-17 tasavajalla. Scott Pooley heiluttaa maaliverkkoa 11 kertaa tällä kaudella ja liigan ahkerin laukoja saa siitä palkinnon yrityksestään. 25 pistettä Poolille kasaan ja tällä osumalla Lukko 1-0 johto. Aatuun ei ole rikettä tässä. Appelgren taiteilee loppuun asti ja laukoo kiekon maaliin. Se on kyllä todellinen tahtomaali ja vähän helposti livahtaa, mutta Appelgren vääntää väkisin pelin tasoihin. Lukemat 1-1. 12.42 pelattu ja toinen maali Appelgrenille tähän kauteen. Saarijärven laukaus, Söderström torjuu ja palukiekko maaliin, nopeasti kuittaa Lukko. Lukemat 2-1, ainoastaan 4 sekuntia ehtii kulua, kun Pavol Skalitski maalin edustalta 2-1, kärjellä 2+2, joten toinen 2-minuuttinen alkaa sitten tästä pian kulumaan, mutta ensimmäistä ylivoimatilaisuutta ei Lukko kauaa käytä. Tule paikkoja käytännössä ollenkaan ja sitten kun tulee, niin Alexander Ruuttu on nokikkain Lehtisen kanssa ja lukemat ovat yhtäkkiä 2-2. Ruutun 5. maali tähän kauteen ja sillä maalilla tilit tasoihin, kun kuitti tulee tässä. Linus Nyman 3-2. Tasatilanteessa ei viihdytä kauan ja nyt alkaa sitten soimaan vauhdilla. Linus Nyman 3-2 ajassa 30 tasan, joten 14 sekuntia ollaan tasatilanteessa. Sen jälkeen Nyman ottaa tahtipuikon itselleen ja kuittaa Lukolle jälleen johtoaseman. Tässä nähdään Laloundin ohi, tulee nosto ja Linus Nyman kiittää. Arttu hyvin suurella todennäköisyydellä tulee rikkoutumaan, jos ja kun Hakulinen vain terveenä pysyy. Ruuttu pääsee vapaaseen paikkaan ja sitten napsahtaa Ruutun ranne yläkulmaan. Ainoita S-paikkoja koko erässä, mutta kun paikka tulee, niin sen Ruuttu käyttää. Mies pääsee purjehtimaan aivan vapaasti keskustaan ja sitten tarkka laukaus yläkulmaan. Kun katselee viivaan, hyvin löytää Saarijärven ja Saarijärvi harhauttaa sitten, nopea laukaus. Menee jäitä pitkin ohi maalin Suni Säkkiselle. Säkkinen pommittaa ja seuraava tontti. Kiekko maalissa. Harri Kainulainen päivystää maalin kulmalla. Ja nyt Lukko johtaa 4-2 Kainulaiselle. Kauden 4. maali. Ensimmäistä sai mies odottaa liikajäillä pitkään, mutta nyt niitäkin on alkanut tulemaan. Ja minuutti 3 sekuntia 3-2 johto osumasta, kun Kainulainen on maalin kulmalla vapaana. Ja siitä Ilomäki voittaa aloituksen, kiekko menee maalin eteen ja siitä kulmaa Saarijärvi purkaa ja purkaako saman tien kiekon tyhjä, rysää kyllä purkaa. Vili Saarijärvi 5-2. Lassi Lehtinen saa syöttöpisteen ja Saarijärven purku, se on kyllä tarkka. 1+1 Saarijärvellä tänään ja tällä osumalla Lukko ottaa 3 maalikarkumatkan. 8 sekuntia ehtii kulua peliä, kun kiekko kulmaan ja sieltä lähtee Saarijärveltä kyllä vastustamattomasti.